Moikka! Mä oon Saana Rossi ja mä rakastan innovatiivisia ja rohkeita yrityksiä, jotka haluaa kasvaa ja kehittyä ja tehdä sen ennen kaikkea henkilöstön menestymisen kautta. Mulla on 15 vuoden tausta HR-rekrytointiin ja viestintään ja mä oon muun muassa työskennellyt teknologiayhtiön, joka on pörssilistattu ja palkittu yritys henkilöstön menestymisestä vastaavana johtajana. Mä oon kirjoittanut kirja rekrytoinnista ja mut on palkittu ensimmäisenä Suomessa vuoden rekrytoijana. Tällä hetkellä mä työskentelen osa-aikaisena hallitusammattilaisena ja autan yrityksiä kasvamaan ja kehittymään. Mä innostun innovatiivisuudesta, mä innostun siitä, että me rakennetaan inhimillistä, mutta tehokasta ja hyvää työelämää meidän henkilöstön kautta. Mä puhun siitä, miten rakennetaan houkuttelevaa työnantajuutta, miten me tavoitetaan niitä kaikkien haluamia huippuosaajia ja miten me pidetään meidän nykyinen henkilöstö tyytyväisenä ja vastataan siitä, että he suoriutuu ja onnistuu ja menestyy sit omassa työssään. Mä tuon mun puheenvuoroihin rutkasti itse kovan substanssin lisäksi oivaltavuutta, innostavuutta ja rohkeutta ja ennen kaikkea positiivisuutta. Mä inhoon bullshittia, mä inhoon jargonia, joten mä lupaan, että sitä ei tarvitse kuunnella.